Moi. Nyt ei näy hyvin, mutta mennäänkö käymään metässä? Joo, mutta tästä alkaa. Tässä on meidän maja, sen me esiteltiin. Tää on kiva olla ulkona joskus. Niin. Nyt minun tuolla se taas on. Niin, mutta minun pitäisi esitellä 2 kissaa. Jos yksi harmahtava kissa näkyy, sitä voisi ajatella sureksi. Anteeksi. Niin silti. Niin mennäänkö peremmälle? Odotetaan, että minuuttia mennä. Tai ei vielä. T. Nyt! Minuutti on mennyt. Niin nyt mennään. Itse asiassa me mennään nyt metsään. Mä sinne ekana. Sitten minä säikyttää. Mistä minä arvasin, että minuutti meni. No nyt hypätään. Minä nyt en voi käyttää tuota valoa, niin en tiedä näkyykö tää nyt niin hyvin. Niin, mut silti. Nyt saatte nähdä mustan metsän. No, nyt se tuli valo. Nyt se on. No niin, näkyykö värit? Nyt näkyy. Nyt tää on mustat eiku. Mikä väriset nää on? Kommentoikaa sit, sanokaa kommentissa, että minkä väriset sit nää on. Mä en oo varma, että on nää nyt mustat. Mutta nyt me mennään metsään. Tässä on ennen ollut tää. Tässä on ennen ollut vettä. Ui vitsi. Tää ei oo mikään turvallinen paikka. Kuten näettekin. Tää ei oo mikään turvallinen, niin mennään nyt kuitenkin eteenpäin. Vähän metsämaan. Niin täällä on tämmöstä peltiä. Kolaa. Minun mummi ei oo käyttänyt, en tiedä miksi. Ne ostaa ihan turhaa kaikkea. Ne ostaa vaikka mitä. Niin kerran täällä kun meillä oli jousipyssy, minä meinasin ampua oravan tuosta puusta. Mut nyt mä en tiedä mihin se karkas. Ja tuonne juoksi joku äsken. En tiedä näettekö. Mut minä näin. Ja nyt mennään eteenpäin. Älä mene siitä. Tuossa lasia. Vanhaa. En tiedä. Tuosta kun viime kerralla minä menin, niin se katkesi. Mä en ollut yhtään iloinen. Nyt mennään. En tiedä kuinka. Niin muuten tää meidän metsä tää. Niin mä haluaisin näyttää teille yhden autotien täällä. Mä oon sen mennyt tän lähemmäksi. Mutta nyt joku ääni kuuluu hällä väliin. Niin en tiedä, näettekö tuolla vähän se on tietä. Niin hypätäänpä alas. Niin mennään toista reittiä. Tuolla joskus kuuluu pellin ääntä. Se yleensä pelästyttää, ei pylystä. Vähän autosana pylystää. Niin nyt me mennään. Mun pitää olla vähän sen varovainen. Täällä voi olla maassa jotakin nuolia, mitä mä oon ampunut. Noniin. En tiedä näettekö se mut kunnolla, mutta minä näen teidät tuolla. No, otetaan se kiinni. Juosta äkkiä. Minä en pysty kunnolla juokseen. Kato mitkä muhkait saappaat mulla. Tässä kasvaa raparperi. Tuolla mä oon näyttänyt teille peltoa. Se on tuolla. Wow. Saappaat meinaa lähteä. Minne Santtu menee? Hiljaa. Se ei saa kuulla.
Pam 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 pam. Leikitään vähän se Call of Duty. Tuossa on pienen kaveri, mutta se ei oo tuon. Ammuttiin päähän. Hyvä osuma. Ei oo jouskari. Mennäänpä nyt sisälle, en tiedä onko joku halunnut nähdä. Niin, mutta mennään kuitenkin. Varmaan isosisko on sisällä. Missä se olisi? Mennään kunnolla. Täällä se on, varmaan. Täällä on isosiskon huone. Tämmönen ihan kiva. Mä tykkään siitä. Mut missä se nyt on? Kommentoikaa minkä väriset ne saappaat oli, mutta no ei oo ne. Mä ajattelin, että ne on mustat, mutta mä en oo varma. Ne näyttää mustalta tai vihreiltä. Odotan minäkään katsoa täältä. Täällä ei näy. Eiku täällä. Moi pappa. Hiljaa. No, kävellään eteenpäin. Menikö se ulos? Käydään kattoo. Tuolla. Juostaanko perään? No, oishan se parempi. Mä toivon, että mä oon kompas. Tuolla tovi kiinni. Nyt. Tuolla. Estetään se. Otetaan sit kiinni. Ei. Jes, mä saan kiinni. Ei, se menee liian lujaa.